vision. No niin, moi kaiken. Järjääkää! Ja tänään me pelataan, tai siis, no joo, me pelataan. Me pelataan ja myös kuvataan tätä tapuopesäännökkä-haastetta. Tämä tulee olemaan haaste 4 ja tällä kertaa me tehdään ilmalaiva. Eikö ollut ilmalaiva? Kyy. Ja monessa minuutissa me tehdään sen kanssa? Tehdäänkö vaikka 15? Okei, 15 minuuttia aikaa, eli 900 sekuntia. Ja tästä tulee jännittävää, koska mä en ole koskaan näkenyt ilmalaivaa. Ankalla on vähän niinku taitoa tai ilmalaivan kanssa. On tehnyt monta ilmalaivaa, mutta mä en ole tehnyt. Joten mä tiedän, kuka tulee voittaa tämän haasteen. Hihi. Mutta joka tapauksessa. Ootsä valmis, Ankka? Kyky. Aika alkaa. N. Y. T. Nyt. Aika on alkanut. Ja. En tiedä, mitä tässä oikein tulee. Thank you.
kuin nyt. Well, god damn. Mulle jää keske ainakin itse, että tota. Ja hyvin vittu. Mulle jää toi lattia kesken, mutta muuten. Hyvin vittu, tää on kyllä jumaa oikeesti. Jaa. Tää haaste oli niinku niin sun haaste. Se tyyppi katon ehot, sä tiesit, sä et osaat tehdä näitä, mä en. Mm. Tää on niinku instant voitto sulle. Mulla ei ollut mitään mausta missään vaiheessa. Että kun mä tätä katon, ei tää mun oma niin hienoa, mutta joo. No mun tosi hienempi kuin tää, mikä mulla täällä on. Mutta joka tapauksessa. Sitten olisi vaan niinku, että... Nyt tippuu seinää. Din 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 din. Näin. Ja nyt taas lagi. No niin, hyvä. Näin. No niin, no. Siinä olisi sit niinku... Ei vittu, sulla jopa matkustajia, perkele. Se oli jossain kapteenia, no ei mies. Sulla piti nimeä. Ja tota... Nää nyt on... Tää piti olla ilmalaiva, mut ne nyt on meimeä, sovitaan sille. Okei. Sovitaan, että jos se menee ilmassa, niin on meimeä. Sitten toinen asia... Tän piti olla kaks tommonen tankki, tämmönen homma, mikä sulla on, mut sit mä en jaksanut tehdä sitä loppuun, niin mä tein sit vaan tommosen normaalin homman. Sovitaan, että tää voi lentää, sovitaan sille. Joo joo. Eli sit niinku tässä on tämmönen ei valmis täysyspaikka. Mm. Ja sitten kun mennään tänne alas, niin tähän on tämmöset hommat alas, voi mennä tänne alas, se on mitään, tämmönen tyhjäys, tyhjyys. Tää voi olla joku storage-alue. Niin. Tai joku pieni matkustajahytti, kakka. Et siinä on tää mun paskaleja. Sitten tässä olisi tää ruori. Joo. Sovitaan, että tää on ruori, ok. No sovitaan, että se on ruori. Sovitaan. Merimies kuole, eli. No niin, mitä sit sulla täällä? No, tässä olisi tämä. Elikkä tässä on tosiaankin tää tankki. Niin on. Ja sulla on toi, mikä sulla piti olla tankki, mutta ei. Mut mä vaan sille ei jaksa. Niin tätä lattiaa jää vähän kesken, mutta ei voi mitään. Ois sä ottanut ne trapdoivia jokaisen näihin? Kyky. Okei. Okay. Joo, tää on kyllä... Ja ruoriika mä en jaksanut tehdä, mutta se olisi tullut johonkin tähän. Okei. Okay. No, mä sanon sun, että sun on kyllä pahempi. Et. Joo. Mutta katsojat, te saatte päättää, kumpi on pahempi. Vink vink, sanokaa ajonankka. Vink vink. Tässä olisi tosiaan tää Ollin tällainen. Jepa jepa, ja tässä olisi tällainen mun jopa jopa. Mutta joo, tässä aika kommentissa kumpi meistä voitti, ja tota... Eipä siinä siis mitään muuta oo, että... Mä otan Paul. Kyllä. Mä otan Paul. Ja mä oon Arunanga. Ja me lopetetaan nyt. Kyy, moikka! Moi.